aivan käsittämätön juttu on tällä hetkellä menossa ja mä toivon, että tämä nousee nyt kansalaiskeskusteluun ja te hyvät suomalaiset kuuntelette nyt äärimmäisen tarkkaan. Suomessa on paljon puhuttanut nämä raiskaustapaukset ja liittyen esimerkiksi moneen 10-12-vuotiaaseen ja näihin oikeustapauksiin, joissa nämä seksuaalirikolliset ei ole saanut merkittäviä tuomioita näistä asioista. Oikeusministeriö lähti valmistelemaan lakimuutosta, jossa tätä asiaa sitten edistettäisiin siten, että nämä olisi aina tuomittavia. Mutta nyt tämän työryhmän ehdotus on menossa siihen pisteeseen, että käytännössä kaikki asiantuntijat, syyttäjälaitokset Itä-Suomesta, Pohjois-Suomesta, jopa Amnesty International sanoo, että tässä ollaan menossa siihen pisteeseen, että itse asiassa esimerkiksi jos 12-vuotias on sitä mieltä, että hän nyt vaan sattuu seurustelemaan tämän 50-vuotiaan miehen kanssa, niin sitä ei enää tuomittaisi. Eli tämä olisi tämän lakiehdotuksen ja muutoksen lopputulema, että itse asiassa nämä seksuaalirikolliset, jotka tietoisesti sekaantuvat 10-12-vuotiaisiin, jopa alle 16-vuotiaisiin, eli alle sen suoja-ikärajan oleviin lapsiin, niin heitä ei siitä tuomittaisi. Ja näin ollen voidaan katsoa, että tämä lakimuutos olisi menossa todella pahasti päin, suoraan sanotaanko helvettiä. Mä käytän nyt rumaa kieltä, koska tämä on se lopputilanne. Ja minkä takia mä oon tästä nyt äärimmäisen vihanen, on se, että kun tämä oikeusministeriön työryhmä valmisteli tätä aloitetta, eli tätä lakimuutosta, ja Amnesty oli edustettuna siellä asiantuntijaorganisaation asiassa, ihmisoikeusjärjestönä, niin he jättivät eriävän mielipiteen tästä asiasta. He mainitsivat siellä, että tämä heikentää 12-15-vuotiaiden lasten asemaa, ja se saattaa vaaraan sen, että näitä aikuisia ei enää tuomita näissä oikeustapauksissa. Huom, heitä ei enää tuomittaisi. Eli näin ollen tilanne olisi se, että seksuaalirikolliset pääsisivät niin kuin koira veräjästä tässä asiassa. Jos vaan se 12-vuotias esimerkkinä sanoisi oikeudessa, että kyllä tämä perustuu mun omaan tahtoon. Niin Amnesty mainitsi, että tämän ikäinen lapsi ei voi olla täysin tietoinen näistä seurauksista ja syistä, ja näin ollen sitä ei voida jättää sen lapsen harkinnan varaan. Niin mitä tekee oikeusministeriö? Jättää huomioimatta tämän ja pistää tämän asian eteenpäin lausuntokierrokselle. Aivan uskomaton tilanne. Siis mä haluan kysyä, että kuinka pimeitä virkamiehiä meillä on oikeusministeriössä ja onko oikeusministeri Anna-Maija Henriksson ollut tietoinen tästä valmistelusta ja tietoinen siitä, että ihmisoikeusjärjestö Amnesty on maininnut tästä asiasta ja seuraako Anna-Maija tällä hetkellä tarkalla silmällä ja korvalla niitä asiantuntijoita, jotka sanoo, että lapsen asema tässä yhteiskunnassa on tämän lakimuutoksen ja tämän lakiehdotuksen jälkeen heikentymässä huomattavasti. Mä en voi hyväksyä, että Suomesta tulee maa, jossa lapsiin sekaantuvia aikuisia, eli suomeksi sanottuna pedofiileja, ei enää rangaistaisi. Tämä on täysin käsittämätöntä. Ainut vaihtoehto, mitä tähän lakimuutokseen pitää saada yksiselitteisesti, on se, että lasten asema paranee. Kaikki, jotka sekaantuu alle suoja-ikärajan oleviin lapsiin, tuomitaan yksiselitteisesti törkeänä. Törkeänä huom. Ei enää mitään lieviä, vaan se on aina törkeä, kun se menee alle 16-vuotiaaseen. Huom, aina törkeä. Tämä on ainut, millä tavalla me voidaan muuttaa tätä lainsäädäntöä siihen suuntaan, että tässä maassa lasten oikeuksia arvostetaan. Kiitos.